Järpi sikkuu, jypitä puhutaan taas jypittää. Tänään on perjantai päivään kaikille, vaan perjantai päivään kaikille. Olette vinoissa kaaleista, mutta... No se sinun, että me teet. Mut tervetuloa tähän jypin maailmaan taas! Tervetuloa! Järpi sikkuu, tervetuloa vaan jypitä. Tyyp vastaan. Paska joukko, mitä mä vihaan aikitelattuna. Paska joukkue, eli sanomaajalle Jukurin voitti saatana, jepe saatana! Perkele saatana vittu! Voitto Jukurin vittu saatana, Jukurin saatana. Mutta 1-5. Mä rupetan siihen. Jukuri puolustaa, hyökkää hyvin. Kyllä, mut ei! Tää on just se, että Jukuri puolustaa hyökkää hyvin, okei. Mutta Jukuri puolustaa hyökkää hyvin, okei, miten silleen? Puhutaan hyökkää. Hyökkää, mutta ei. Tälleen ei peli voi sulua jypillä saamani! Tää mulla on vähän pelin kerran. Pinga kiristyä, kun jypille saa mennä jyppi. Ei voi voittaa peliä saa mennä! Jukuri vaan haittaa ihan päin puuta. Mut joo. Jukuri puolustuu ja hyökkää hyvin. Okei, Jukuri puolustuu ja hyökkää hyvin. Ja... Hälketään. Jukuri puolustaa hyökkää hyvin, mutta okei. Se mitä Jukuri puolustaa hyökkää hyvin, Jukuri puolustaa hyvin, mutta Jukuri ehkä ottaa Jukuri vaikka Jukuri vaikka Jukuri. Jukuri haittaa pitkän paskan. Okei. Jukuri vastaa Jukuri. Jukuri hyökkää puolustaa hyvin, okei. Jukuri puolustaa hyvin, okei. Hyökkää puolustaa hyvin, okei. Mitä siinä? Jukuri puolustaa hyökkää pari hyviä siinä, Jukuri hyökkää puolustaa. Ottaa maali hänen aukeen, mutta Jukuri ottaa yhden hänen aukeen, mutta Jukuri ottaa... Tää on suomalaisalta... Päin. Piippiä. Tää on kaatannut kohta vittu, että vittu saatan kilolla sata. Mut ihan minnään voi minkään, se ei kukaan kattoo tätä. Eli Jukuri voitti Severi Jypi, mutta en mä voi minkään, että Jyppi hävii nyt tänään, mutta okei, Jukuri puolusti hyvin ja hyökkäs paremmin ja oli parempi pelaaja nyt tänään, parempi joukkue Jypissä, okei, ei se maha minkään. Peli on peliä, ei voi minkään, aina voi voittaa, aina ei voi voittaa. Mutta suoraan sanomassa on Jukuri, että haistaa pitkän vitun, saata pitkän paskan. Jypillä on 7 tappiota. Okei, Jukurilla on pistesaari saanut varmaan vittu. Joo, 31. No niin joo. Ei tää voi mennä, näin mennä oikein! Jukuri ottaa pisteen, mä hävitään vittu peli Jypi, mä vien peli saatana! Jukuri haittaa pienen paskan! Toikeen Jukuri pelaa Jukuri vastaan, pelataan ne voittaa saatana, Jukuri saatana voittaja. Jukuri saa vittu turpaa joo kerran saatana, pelataan Jukuri vastaan, pelataan. Jos pelataan Jukuri ja Jukuri vastaan pelataan, niin mä annan turpiin Jukurille oikein. Kotta. Tuo peli ei nyt vetele oikein Jypillä eikä Jukurilla eikä paskalla ja vitulla ja perseliinalla. Varmaan Jyppi voittaa huomenna ja Jukuri saa vittu katua vai perkeämään katua. Okei.
Jypille, okei, okay, Jukuri pelaa hyvin, okei, okay, mitä Jukuri pelaa näin repää ihan oikein. Jukuri voi hoittaa paska, aikaa Jukuris. Olisit Jukuri, oh persetä. Nyt on parempi. Joukko. Mutta, vittu. Nämä joukko, mitä ne vaikka on. Aika ruppani, loko. Niin Jukuri, vittu, haittaa paskan vitun perseen. Tää haittaa suolan pihkälä vitun. Okei, okay, Jukuri puolustaa hyökkäyden, okei. Okay. Ja maha. Jukuri oli hyvä. Jukuri puolustaa hyvin ja hyökkää hyvin, okei, okay, ei siinä minkään. Jukuri puolustaa hyvin ja hyökkää hyvin, okei, Jukuri puolustaa hyvin ja hyökkää, okei, ei sinne minkään, Jukuri puolustaa hyökkää hyvin. Musta se, että Jukuri puolustaa hyvin ja hyökkää, eli se, että Jukuri ottaa voiko kotiin ja ostaa pisteessä oli Jipitä. Ei näin voi käsittää Jippin meniä. Ja vaikka Jipin nyt, puhutaan Jipitä. Jyp puolustaa hyökkää, juuri mutta ei hyökkää just sille, pitää hyökätä perkele Jukuri. Ei yhdessä Jyppi. Ei hyökkää, Jyppi, juuri silleen vittu, Jyppi, ei hyökkää. Pitää puolustaa ja hyökätä, pitää puolustaa paremmin, eikä. Antaa maaleen mennä vittu vastuuttajaa perkeä vähän maaleen saatana. Nää ei voi sujua Jypillä oikeesti. Jypillä on vähän ympäri päin seinään nää pelit oikein. No, ei mitään Jyppi. Puolustaa hyökkää hyvin, mutta okei, mitä Jyppi kesee tällä? Jyppi puolustaa ja hyökkää hyvin. Ei tällä ei voi. Tällä ei voi mennä näin, mennä oikein. Jyppi puolustaa ja hyökkää sus silleen. Pitää hyökkää puolustaa. Okei. Se, että vielä Jypille tapahtuu, ai Jukuri, ei ole mun, ei Jyppi on se. Jypille ei tapahtu. Jukuri tapahtuu, ei ole mun joukkoja tapahtuu jotain. Me tulee tappio. Me halutaan tappio enää tappio. Me halutaan voittaa peliä. Halutaan ei hävitä. Me tiputaan tuon runkosia saatana tuonne lattia alle saatana. Jyppi. Ei jumala. Jukuri voi heittää vaikka kuuseja perkele. Heittää Jukuri perkele. Jyppi heitetään vittiin. Moikomaria. Juttu. Okei. Okay. Jyppi puolustaa hyökkää, niin, mutta okei. Okay. Jyppi on just se hyvä peli. Oli tänäänkin hyvä peli. Ei maha minkään, hävittiin peli, Jyppi oli vähän surkeampi, Jukuri parempi, Jyppi oli vähän surkeampi, Jukuri parempi. Okei, okay, peli pelataan, pitää pelataan peli, mutta okei, okay, tää jos se, että me, jos halutaan voittaa peli, niin ei oo ihan todellista soopaa paskaa vitsiä tämä peli. Jyppillä pitäis saada nunkusia ylöspäin. Eikä vittu alaspäin. Tää ei voi käsittää tätä, että Jypillä oli vähän huono, surkea peli. Ei voidaan sanoa, että... Miksi Jyppi ei voi pelaa parempana? Okei, okay, Jyppi pelaa huono. Miksi tälleen pitäisi tehdä Jypille? Et pelata just sitä peliä, mitä pitää pelaa. Pelata just paskapeliä. Mut ei mitään. Me nähdään uudestaan. Tervetuloa. Huomenna tässä videopähkässä sitten. Ja meidän vastausta on KK vastaan Jyppi! Huomenna! Näinhän huomenna uudestaan. Hei hei kaikille! Ja kiittää. Ja haittaa juuri paskaa!